Tämä on Finnairia FM ja minä olen Markus Kuusjärvi. Tervetuloa jälleen tänne Smart Work Plusalle, jossa vieraanani on tohtori Matti Tolonen. Ja tällä kertaa meidän aiheena on fibromyalgia. Tervetuloa lähetykseen, tohtori Matti Tolonen. Kiitos. Fibromyalgia on aihe, joka puhuttaa paljon. Mistä siinä oikein on kysymys? Fibromyalgia on sairaus, tämmöinen krooninen, parantumaton vaiva, joka vaivaa pääasiassa naisia. Arvion mukaan suomalaisista noin 100 000 ihmistä potee tätä fibromyalgiaa. Ja se luokitellaan kuuluvaksi reumatauteihin, mitä se ei oikeastaan ole, koska kysymys ei ole mistään niveltulehduksesta eikä nivelsärystä. Fibromyalgiassa on paikkaa vaihtavia kipupisteitä eri puolilla kehoa, ja ne tulevat ja menevät, ja ne ovat erittäin kiusallisia, ja niihin ei oikein löydy mitään kunnon lääkitystä, ei ole mitään täsmälääkitystä, jota fibromyalgiapotilas voisi menestyksellisesti käyttää. Ja sitten siihen liittyy tämmöistä vähäenergisyyttä ja alakuloisuutta ja jopa masentuneisuutta. Ja se on hyvin hankala vaiva, ja monta kertaa lääkäri voi ajatella, että kun ei hän löydä mitään verikokeista eikä mistään, joka selittäisi näitä potilaan oireita, niin lääkäri voi ajatella, että tämä potilas vaan kertoo näitä oireita ja vaivoja saadakseen jotakin etuuksia, esimerkiksi sairaslomaa tai eläkettä tai jotakin muuta. Mutta kysymyksessä on siis oikea, todellinen ja hyvin hankala sairaus. Ja kuten sanoin, siihen ei ole olemassa mitään pätevää täsmälääkettä. Aivan. Mitä sille voidaan mielestäsi tehdä, jotka voisivat olla avuksi tässä hankalassa fibromyalgiassa? Sitä voidaan koettaa auttaa monin keinoin, ravitsemuksen avulla, kuntoliikunnan avulla, jos potilas vain pystyy liikuntaa harrastamaan. Ja se nähdään nyt uudessa valossa vähän samalla tavalla kuin masennuskin, että kysymyksessä on biologinen tauti, siis biologinen häiriötila elimistössä, usein aivoissa. Ja sitten tämmöistä tulehdusta esiintyy eri puolilla elimistöä. Ja tässä itse olen käynyt näiden fibromyalgia-yhdistysten tilaisuuksissa Suomessa luennoimassa, ja kuullut heiltä, näiltä potilailta, että he käyttävät hyvin paljon ravintolisiä, joista heille on suurta hyötyä. Esimerkiksi D-vitamiini tuntuu olevan aivan erinomainen, halpa, tehokas aine tässä taudissa. Ja tämä D-vitamiiniannostus, mitä nämä fibromyalgiapotilaat ovat käyttäneet, on ollut huomattavasti suurempi kuin mitä on ollut tämä viranomaissuositus, joka on vain 10 mikrogrammaa. Päivässä he ovat ottaneet 100 mikrogrammaa päivässä ja ovat kertoneet, että se on huomattavasti parantanut oloa ja vähentänyt näitä oireita ja vaivoja. Sitten on muita ravintolisia, esimerkiksi karnosiini kuuluu sellaisiin aineisiin, joka lievittää näitä fibromyalgia-oireita, lievittää tulehdusta, lievittää kiputiloja. Karnosiinia voi ottaa, tai he ottavat usein nämä fibromyalgikot, niin 500-600 milligrammaa, jopa enemmänkin päivässä, voi ottaa 1200-1800 milligrammaa päivässä. Karnosiini on täysin turvallinen, ilman sivuvaikutuksia oleva aine, jota voi hyvin käyttää. Ja sitten on kalaöljy, joka auttaa monia, koska se vaimentaa kaikenlaisia tulehdusreaktioita elimistössä. Ja erityisesti nämä uuden polven väkevöidyt, puhdistetut kalaöljyt ovat tehokkaimpia. Peruskalaöljyssähän on vain 30% näitä tehokkaita omega-3-rasvahappoja, mutta näissä uusissa tehokkaissa puhdistetuissa ja väkevöidyissä valmisteissa on jopa 90% tehoaineita, siis omega-3. Ja erityisen tehokas on tämä E-EPA-niminen kalaöljy, jossa on puhdistettua EPA-rasvahappoa. Joko 70 tai 90%, ja siinä on siis suomalaisessa EEPassa on mukana vielä D-vitamiinia, jolla on synerginen yhteisvaikutus kalaöljyn omega-3 kanssa.
että kalaöljy voi olla erittäin hyvä vaikutukseltaan tässä fibromyalgiassa. Mutta että varsinaisesti mitään reumalääkkeitä siinä ei käytetä, niin kuin varsinaisesti näissä reuman niveltulehdusten hoidossa metotreksaattia tai muuta tällaista, vaan suosittelen mieluummin tämmöistä ravitsemushoitoa. Ja ruokavaliosta voi sanoa sen verran, että siihenkään ei ole mitään patenttiratkaisua, että mikä sopii yhdelle, ei välttämättä sovi toiselle ja päinvastoin, että fibromyalgikon kannattaa etsiä itselleen semmoinen sopiva ruokavalio. Voi olla, että runsas kalaruuan syönti auttaa, varsinkin jos syö raakaa kalaa, silliä ja graavilohta, niin siitä voi olla hyötyä. Ja voi olla, että taas liharuoka päinvastoin niin kuin laukaisee näitä kiputiloja eri puolilla kehoa. Että jos siltä tuntuu, että liharuoka ei sovi, niin sitä kannattaa sitten välttää. Aivan. Millainen on fibromyalgian tutkimus tänä päivänä? Onko sinulla tietoa siitä, tohtori Matti Tolonen? Kyllä, sitä tutkitaan erittäin vilkkaasti ja nimenomaan täällä ravitsemuspuolella, että esimerkiksi Espanjassa on vilkas tutkimustoiminta Cordoban yliopistossa, jossa on tutkittu paljon ubiquinonin hyötyä tässä fibromyalgian hoidossa. Ja siellä saaduissa tutkimuksissa 300 milligrammaa ubiquinonia päivässä on selvästi lieventänyt fibromyalgiapotilaiden hoitoa. Niin että ubiquinoni on yksi näitä suosittelemiani ravintolisia ja se annostus päivää kohti, niin se saa olla aika reilu. Siis se saa olla 300 milligrammaa päivässä. Tietysti jos vähemmällä tulee toimeen oireettomaksi, niin voi olla, että riittää 200 tai 100 milligrammaa, mutta ubiquinoni kannattaa pitää mukana tässä hoitovalikoimassa. Onko tämä fibromyalgia sellainen, joka on lisääntynyt viime vuosina entistä enemmän, vai onko se sitä kautta, että sitä on opittu myös diagnosoimaan tarkemmin? Siihen en osaa sanoa, onko se lisääntynyt vai onko se sitä aina ollut ihmiskunnassa. Voi olla tietysti, että diagnoosit ovat tarkentuneet tässä viime vuosina, mutta kun sille ei ole mitään tämmöistä patognomoonista tutkimusmenetelmää, siis mitään tiettyä laboratorio tai muuta koetta, joka osoittaisi tämän taudin, niin ei ole olemassa ja sen takia on vaikea antaa täsmällistä diagnoosia. Sitähän tutkitaan niin, että lääkäri painelee semmoisia tiettyjä triggerpointteja, tämmöisiä kohtia eri puolilla, elimistöä selässä, hartioissa, niskassa, kaulassa ja muualla. Ja sitten kun nämä on kivuliaita nämä triggerpointit, nämä painelukohdat, niin niistä sitten päätellään, että tässä on kysymyksessä tämä fibromyalgia. Mutta potilaan on itsensä vaikea sitä millään tavalla diagnosoida ja tosiaan kun ei verikokeet tai röntgenkuvat näytä mitään, niin tämä diagnostiikka on vaikeaa. Eli se on myös semmoinen hankala myös lääketieteelle tällä hetkellä, jossa halutaan, että löytyy selkeästi mitattavia suureita, mutta on kuitenkin löydetty ja päädytty, että on tällainen sairaus. Kyllä, sitten. Kyllä, joo, kyllä. Eli ravitsemus on yksi keino siihen ja mitään täsmälääkettä ei ole vielä saatavilla tähän. Miten sitten ravintopuoli, eli kala oli se, mitä suosittelit. Onko jotain muita sellaisia, mitä pitäisi esimerkiksi välttää? Onko semmoista tiedossa, kun sairastaa fibromyalgiaa? Niin kuin sanoin, niin voi olla, että jos liharuoka aiheuttaa näitä oireita tai niiden lisääntymistä ja yleistymistä, niin silloin sitä kannattaa välttää, mutta muuten en osaa neuvoa mitään erityistä ruokavaliota. Aivan. Oliko vielä jotakin, mitä meidän kannattaisi ottaa esille tästä hankalasta sairaudesta nimeltä fibromyalgia, tohtori Matti Tolonen? No eipä oikeastaan muuta. Mä luulen, että kyllä me käsittelimme tämän asian täysin niin hyvin kuin minä sitä hallitsen. Hienoa. Kiitos tästä haastattelusta, tohtori Matti Tolonen. Kiitos.